Noin. Viime kaudelta niin tuli selväksi, että Tonisedän kesäkeittiössä ei muuta pirkkaa ole kuin toi grillikastike, eikö barbecue-kastike korkeintaan. Pirkkahiilet oli ihan turhia. Ei pirkkahiilille. Niin mitäs täällä tänään on tulossa? Sesamsiemeniä. Täällä on tommoset mitkä ne on, lohimedaljongit ja mainittua pirkkaa sinne kylkeen ja noita sesamisiemeniä. Tein aika ohkasia, tossa ei kauan mene, niin kohta flipataan ympäri tällä lapiolla. Ja huuhdellaan keskikaljalla suolle.